Moottoripyöränä mulla on tämmönen ihan upouusi koeajokilvillä oleva KTM Adventure 390. Mä oon viime vuonna tätä ajanut jo, ja silloin ei ihan kauheasti testaillut kiihtyvyyttä sun muita, koska ne ei mun mielestä ole tässä pyörässä niin oleellisia. Mut nyt kun me lähdetään tosta tuonne moottoritielle, niin voi vähän testaa sitä, että kuinka räväkkä tää on, ja sitten siihen tuli heti auto eteen. Eli 120 tie. Ei nyt oteta mitään ihan niin kuin 0-100 välttämättä. No otetaan nyt sitten, että kaasu pohjaa. Oho. Mitä ihmettä? Tähän lähti keulimaan, mutta kun se on traction controlli tai toi sutimisedesto, niin... Tästä löytyy quickshifter ilmeisesti, ainakin noin vaihteet menee ihan hyvin. Ilman kytkintä tupaa. Eli, siellä on 120 lasissa. Tuo starttia, mitä päästään äsken todistamaan, niin valitettavasti sillä ei kyllä niinku mitään viivoja voitettaisi, että vähän amatööri hommaa, kun lähtee Adventure keuliin, mutta on tää nyt kuitenkin sillä lailla niin ketterä pyörä, että lähtee ihan hyvin liikkeelle, niin kuin varmaan huomasitkin tuosta pätkältä. Jes, ei täällä tarvitsekaan ajaa kauhean kovaa, mutta kyllä tääkin onnistuu. Vähän täällä humisee, niin ehkä tää oli sitten tässä tämmönen tosi superlyhyt. Heippa, kiitti, moi!